Terppa, haluaisitko voittaa minut keikalle sinne sinun kotikulmillesi? Nyt voit nimittäin vaikuttaa asiaan äänestämällä oman kotipaikkakuntasi sivaa. Eniten ääniä saanut paikkakunta voittaa oman Kela Keikan. Palkinto vai rangaistus riippuu näkökulmasta. Nyt kannattaa joka tapauksessa aktivoitua ja huudella tästä asiasta myöskin kavereilleen. Sillä varmaankin tavoitteena nyt on, että se oma paikkakunta saa mahdollisimman suuren äänivyöryn. Ja mun täytyisi muuten varmaan siihen marraskuuhun mennessä nyt yrittää löytää täältä metsästä pois.